Ja värianalyysissähän on kyse siitä, että haetaan harmoniaa sinne kasvoille ja heleää ja hehkuvaa ihoa. Se mikä sulla siellä on, niin sitä me halutaan korostaa. Hyviä puolia, hyviä piirteitä, kohoavaa linjaa, sileyttä, tasaisuutta siellä iholla. Raikkautta iholle tulee tuolta alemman keltaisen kanssa tosi paljon enemmän, että tämä vetää hyvin semmoiseksi melkein saman väriseksi sun ihon kuin toi testikangaskin. Meillä on täällä lämmin ja viileä sininen, mistä me katsotaan, että kumpi näyttää heleämmältä ja paremmalta. Sä saat värikartan itsellesi tästä analyysistä, jossa on näppärästi nämä kaikki sun värit täällä tämmöisissä liuskoissa. Ja näistä löytyy tummin ja vaalein sävy ja kaikki siltä väliltä olevat sävyt on niitä sun sävyjä. Jos siellä on vain yksi väri jotain, niin se on vain sit se väri. Täällä on myös tämmönen opastus. Täällä on kerrottu näistä väreistä. Täällä on pukeutumisesta, koruista. Niin sä saat tämän mukaan ja täältä sitten muistin virkistämiseksi voi katsella niitä, että mikä ne olikaan ne mun omat jutut. Ja nyt katsotaan näitä vuodenaikakankaita sitten vähän tarkemmin. Tässä oli vihreää. Aniliinin punaista. Sitten violettia. Onko tämä uusi? On. Tämä on aika tumma ja syvä, mutta oikein tehokas. Tehokas ja hyvä. Nämä vihreät korostaa sun silmien väriä tosi ihanasti. Ne ihan tuikkii tuolta ja nostaa sitä vihreyttä sinne sun silmiin, mitä siellä jo onkin. Mä uskon, että tästä tulee uusi suosikkiväri. Hyvä. Näin värianalyysi toimii.